Mitä Veluti luulet? Mitähän nuo tuorit tulla paukuttaa? Joo, sanoppa se. Eipä tuolle tuo naapuri vielä yhtäkään semmoista paukkua laittanut, joka ei turha olisi. Herra luutnantti, komentajalla olisi asiaa. Jaha, vieläkö se on majuri jalakeilla? No, kai se on mentävä sitten. Otapa sinä tämä KP ja pidä Lasselle seuraa. Pidäkin sun itses miehenä. Auki on. Terve. Terve. Onko se Nikulainen paikalla? Joo. Herra majuri, luutnantti Nygård käskystä paikalla. No niin, tsot. Ei ruveta tässä pitää herrottelemaan sulla. Semmonen savotta eessä. Otappa tuosta. Kiitän. Ja katsoppa sitten tätä karttaa. Tuossa meidän yleisellä rajaelityspaikalla on viime aikoina nähty jonkinnäköistä kaalisopaa keittäjää. Eli seuraavat partiot, mitä laittaa matkaan, niin pitäisi kierrättää jostakin tuolta Kuhmon suunnilta. Ja se on aika pitkä lenkki. Mitähän Jussi luulet, mitähän porukkaa tuossa rajalla oikein pyörii? Joo, no, olisikohan rajamiehiä? No joo, vois se ne tietysti... Niitäkin olla, mutta ne muutamat havainnot, mitä ollaan niistä tehty, niin kummallisia vermeitä. Tiedätkö kaiken maailmaa sotasaalis, pyssyjä ja muuta paskaa? No, onko ne nyt meilläkään niin justensa? Niin, no. Mutta ne myös liikkuu niin jotenkin, tiedätkö, hajanaisesti ja epäsotilaallisesti, että ei tosta kovin montaa eri päätelmää saa aikaa. Yrittääkö majuri nyt sanoa, että ihan tuossa meidän rajan pinnassa liikkuisi joku partisaaniosasto? No, semmoinen hiki tässä alkaa nousemaan pikkuhiljaa, joo. Ja sitten olisi vielä tämmöinen sanoma, mikä Mikkelissä napahtiin. No ei helle. Eihän tämä voi olla totta. Totta, se on kuin kirkon rotta. Perin. Eli jos ymmärsin oikein, niin tuon Rupusakin lisäksi. Siellä on vielä joku neuvostoeversti ja joukkueellinen suojamiehiä. Kasvamassa parasta paikkaa, mistä vyöryttää divisioona Suomen puolelle. Juurikin näin. Virallisesti tämä meidän kohta on tietysti se paras paikka laskea väkiä liikkeelle, kun eihän täällä ole mitään. Kuten muistan, niin kaukopartio-osasta jo on ihan muutama vaan. Niin, aivan juu. Virallistenkin papereiden mukaan täällä on vaan muutama asetölli ja sauna. Osasto Nikulaista ei ole olemassakaan. No, mitä nyt sitten pitäisi tehdä? No, Hallamalta päämajasta tuli sitten vielä tällainen. Ah, herre gud, iallafall. Niin, mitä että? Niin, että se taisi Nykodin Juhanille tulla lähtö. No, niin mä toivoisin, että ottaisit tehtävän vastaan. Esikunnasta pyydettiin yhden miehen tuomistehtävää ja onhan se vähän kummallista, mutta jos yhtään suurempi osasto siellä nyt näkyisi, niin heti arvaavat, että ollaan kintereillä. Ja kerran kun siellä ollaan Kremlissä valmiina divisiona laittamaan liikkeelle, niin no, sitähän me ei tietenkään nyt haluta. Tärkeintä olisi vaan, että tulee selväksi, että tästä kohtaa ei tulla. Ajattelin sitten, että sinä olisit paras mies siihen hommaan. Elikkä, mitä nyt tarkalleen ottaen pitäisi tehdä? No, mehän voidaan katsoa näitä yksityiskohtia tietysti vaikka koko yö, mutta rajasta yli vanhasta kohtaa aiheutat niin paljon hämminkiä ja tappioita partisaanien keskuudessa kuin vaan ikinä kerkiät, ja sitten vaan herra Kaalieversti tietoinen rajan tälle puolelle. No, eikä siinä sitten. Hienoa, eiköhän. Oteta sille.
Sissä vaan. Katohan. Sehän on ite sotilasmestar paikalla. Koppelinkake herra luutnantti, teristuses. Pärmäl vaan suomi poika. Juu. Mitäs se kauko täällä puuhailee? Ai täs vai? Ei oo kleikattu marskin likörhän se. Vai mennäks juuri se tota pyssyy? Juu, sitä minä. Se on suomikone pistol, kas sä näe. Niin. Kovin on vaan kätevän näkönen. No muidukin se on. Olis sä tehnyt se? Tein se muutama askartelu. Ampun muuten niin pirun kiirrosta heti kun Emma laulas. Jahas. Ja pelaa varmaan niinku Tikkakosken. No saatan. Kas se on ise? Juu, ei kyllä mä luotan. Saan sen varmaan matkan. Moi Ruki. Siitä vai. Sitten Sakemanni, kivääri, pyss. Jahas. On taas se on tuttu perä. Juu, toki. Ja kuttast vel pistol. Sekin Sakemanni tavara. Joo. Mene vaikka pöksy väliin. Heti kun lutios salainen agent mees. Niin, kyllä. No niin, justiin. Kiitoksia. Ja mut ajattelee streppu. Siellä on pariksi päiväksi ruoka-aineen, varaammuspoikkinen ja kaupan päällä para granu. Majuri väittää, että radiosähtö on vajaa. No juu. On siellä sen verran ryskettä varmaan tulossa, että ei siinä paljon ehtis viestejä naputtaakka. Ja on tässä jos jonkinmoista vehjettä, että ei varmaan paljon enää mahtuskaan mukaan. Joo, mä kuulsin, että sä oot sellainen uhemmehe armeija. Ja mä sit motlasin, että annetaan poitsilt piisalt pyssyä. No niin joo, kiitoksia oikein kolokosti. Eiköhän se näillä varusteilla tuu pian toverille kiire kotia kohti. Ja kun ei tule, niin on kumaa. Ei muuta kuin edu vaan. Joo, tak. Oho. Tässä on ylikärsentti Reinola palannut naimalomalta. Joo, sitä se kyllä olikin. Tuli kyllä tarpeeseen. On sen verran laitettu silmien väliin, että välillä kiva laittaa hankin muullekin. Niin, joo. No, mites Maria, joko on toisen polven korpisoturi tulossa? No ei nyt sunkaan vielä. No, mitäs Jussi? Sä oot kuulemma lähdössä ihan toisiin hommiin. Juu, niitä silmien väliin hommia. Niitä justiin. Aivan ysikseekö lähet? Joo, näin se. Nikulainen sanoi, että olisi paras. Siellä on joku Vanja-klaani ja politrukki kassomassa parasta paikkaa, mistä tulla ylissä. Ja no, menenkin minä tuosta raja yli heidän puolelle ja katsotaan, jos ne vaikka muuttais mieltään. No perkele. No, jos joltain yssin käy, niin sinultahan toki. Mutta ei maha olla sattumaa, että hakivat minulta aikaisin takaisin. Voi olla nimittäin niin, että jos et mothin tai käy köyhästi, niin Reinola Alluhan se, joka sut pois hakee. Näinhän se kuule menee. Mutta pistä sinä se työmies palahan, niin minä lähden tästä oikeisiin töihin. Joo. Voi olla, että polttelen koko aski. Että katsothan te näytänkö tässä yöllä, kun tuut takaisin. Joo. Haade bra. Mitä helvettiä se just sanoo?
Se pakko taas lähteä sinne tapattaahan isiä, Sergei! Sergei! Niin, Ivano! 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 Okay. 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 Ivano! Okay. Yeah. Поедешь помрать? Иванович! Ивано! Иванович! Иванович!
nu gevär. Se teidän eversti. Missä? Eversti. Eversti, missä?
Herra Eversti, te tulette nyt minun mukaani. Perhana, et sä nyt tähän voi kuolla. Sä menet vitsaan. Erkki. Herra majuri. Aisse Reinola.
Jussi! Reinola! Turunen, varmista, että se oli viimeinen. Joo. Mitäs te täällä korvessa? Sanoppa sinä se. Oli justiinsa hyvä lapuheitto keski. Antoi se Eestin vahvistuskin marskia justi. Eikö se sissihirmu muutamasta puskaryssästä yksin selviä? Mitä nyt tuossa matkalla katot, niin niitä oli kyllä vähän useampi kuin muutama. Joo, taitaa olla se kaukon keitto sen verran paksua, että Reinolankin silmissä viiraa. Jaa, mutta eikö sulla pitänyt olla joku kaalikenraali mukaan? Ei kun, Eversti vaan. Mutta eipä nuo toverit sitä tänne asti päästänyt. Mitä nyt noita sen lappusia kassoin, niin tuossa näyttäisi olevan koko hyökkäyssuunnitelma. No hyvä. Tosi, ei niillä enää paljon hyökkäjiä ole jäljellä, jos totta puhutaan. Mutta kuule, siellä on majuri saunaa lämmittää. Että pitää lähteä kai kassoa, ettei se polta koko paskaa. Sitten kynään pyöritteistä ei perkele tiedä, että mitä te osaatte tai olette osaa. Niin, ei kai siinä sitten.